Juhannusaatto. Loma alkoi. Kelit muuttu koleiksi. 10 astetta lämmintä ja vettä tihmoa. Silloinhan se loma pitää alkaakin. No, ei se mitään. Keksitään sitten vähän ajankulua Nuhvin kanssa. Nuhvihan on nyt muuten maalattu, mutta noi etunavat on ruosteiset ja samaten nämä pyörän ripustukset, olka-akselit ja raidetangot ja ohjausvarret on ruosteessa. Niitähän mun ei pitänyt edes maalata, mutta voisihan ne nyt aikansa kuluksi maalata. Sitten takavalojahan tässä ei ole ollenkaan. Ja niitä alkuperäisiä ei oikein mistään enää saa. Niin askartelin tämmöset valokiinnikkeet. Kylläpäs toi valo paistaa tuolta ilkeästi. Katsotaan täältä, onnistuisiko se täältä myötävalon puolelta paremmin. Eli nämä varsinaiset valot on ihan IKH-lamput, mutta sitten nämä kiinnikkeet, niin ne tein ihan pellistä ja tuossa on valmiina ruuvin reijätkin, eli ne tulisi tohon ja se on nyt vaan väärinpäin. Toi punainen pitäisi tietysti näyttää taaksepäin. Noin. Jospa ne sais siihen kiinni nyt tässä loman aikana. Ja sitten minua suunnattomasti ärsyttää kaikki öljyvuodot ja vaikka tätä nyt on paikkailtu kuinka, niin tämä konehan vuotaa öljyä edelleen, eli tänne öljypohjaan kertyy aina tippoja ja se ei ole toi öljypohjan tiiviste, joka vuotaa, eikä se ole itse öljypohja, joka vuotaa, vaan mä luulen, että tämä vuotaa tämä jakopään, kopan ja lohkon välinen sauma tuolta niin kuin öljypohjaa vasten. Eli otetaan se öljypohja vielä kertaalleen irti ja katsotaan saisiko sen sauman sieltä tiivistettyä. Mä en oikein keksi mistä muualta se voisi enää tulla, koska toi kampiakselin Stefa on vaihdettu. Se on sieltä ihan kuiva. Täältä jakopäästä se ei vuoda. Tää on likainen, mutta ei siellä öljyä, se on ihan kuiva. Täältä se ei vuoda. Ja tää koneen kylki on täältä öljypohjan tiivisteen yläpuolelta ihan kuiva. Mutta tästä etupäästä se vuotaa, eli mä luulen, että se on tää sauma tuolta öljypohjan ja tuon lohkon välistä tavallaan. Eli onko tuolla tiiviste vai onko se pelkästään liimattu, en tiedä. Että otetaan öljypohja pois ja katsotaan, että onko siellä joku rako ja laitetaan sinne vaikka moottorisilikonia. Se piti olla nyt lopullisessa kuosissa, toi öljypohjaa ei enää tarvitse irrottaa, mutta mä en tykkää tommosista laitteista, jotka merkkaa reviirinsä. Eli täällä on nyt öljyä kuitenkin koko ajan täällä öljypohjassa ja se tiputtaa vähän maahan. Ei se niin paljon tiputa, että se vähenisi tuolta mittatikusta, mutta sen verran se kuitenkin tiputtaa, että se merkkaa reviirinsä ja kokeillaan nyt vielä, jos sille saisi tehtyä jotain. Sitten yksi homma olisi kannen jälkikiristys. Täällähän on nämä kannenpultit näkyvillä. Paitsi tuolla kopan sisässä on 4 pulttia tai mutteria, jotka on ikävästi tuon keinuvipuakselin takana sillain, että täytyisi purkaa se keinuvipuakseli pois, että ne saa kiristettyä. Mutta sitten mä kekkasin tuolta netistä, että on olemassa ihan semmonen Nuhfield erikoistyökalu, jolla sen saa kiristettyä sieltä niin, että se avain kiertää tavallaan ton keinuvipuakselin ja askartelin sitten samanlaisen avaimen, eli
koppa pois ja tää käy tänne kannenpultin muttereihin ja sen pitäisi mahtua pyörähtämään tuolta sillä lailla, että se pyörähtää ton heinäluotuakselin ympäri. Katsotaan mahtuuko ja kestääkö. Tässä on nyt kaikki osat kuitenkin työkaluterästä, että se on 19 mm avaimesta tehty ja tommonen vanha hylsy jatkovarsi on katkottu ja se on hitsattu siihen kiinni. Kyllä mä sitä jo kokeilin vääntää 150 newtonia testimielessä ja hyvin kesti. Katsotaan mitä tapahtuu. Mutta siinä olisi semmosia kesäloma-askareita. Seuraavaksi mä pistän noin öljyt valuun, ne saa yön yli tuossa tippua. Se ei ole nyt käynyt toi kone kuukauteen tai puoleentoista, niin siellä ei ole öljyt levällään, vaan ne on kaikki suunnilleen pitkin tuolla öljypohjassa, ei ole pitkin konetta. Mä en nyt käynnistäkään sitä ennen kuin lasketaan öljyt pois, niin se on mukavampi työskennellä tuo alla, kun sieltä ei ehkä niin paljon sitten tipu niskaan. Kun se, että jos se nyt käynnistäisi, niin sitähän tippuisi sieltä vaikka kuinka pitkään. Niin tehdään se öljypohjahomma ensimmäisenä ja sitten muuta, että juhannuksen viettoa. Ei muuta.